tervehdys. Talvi yllätti autoilijat Helsingissäkin. Päivän aiheita. Nyt on käynyt selväksi, että Veikkauksen tulot vähenevät, koska Veikkauksen rahat tulevat väärästä paikasta ja vieläpä vääriltä ihmisiltä, siis köyhiltä. Omistajaohjausministeri Sirpa Paatero haluaisikin kehittää uusia pelejä, että rahapelien tuotot eivät vähenisi. Jokin epäsuhta tässä nyt on, mutta ei hätää, siihenkin on ratkaisu. Nimittäin verotiedoista oli kova kalabaliikki alkuviikosta. Maanantaina, kun ne tulivat julki, niin sitä ihmeteltiin taas, että kuka on tienannut ja mitä. Ja tässäpä yleispätevä ratkaisu. Kehitetään eksklusiivinen ikioma rikkaiden lotto, siis lotto, jota köyhät eivät saa pelata ollenkaan. Kylläpä alkaa kiinnostaa, ja raja voisi olla vaikka se 100 000 euroa, millä pääsee niihin verottajan medialistoihin, tai pääsisi siis, jos ei erikseen haluaisi, niistä pois. Saattaisi sitä jokunen pennonen riittää Antti Rinteelle eläkerahoihinkin. Se Veikkauksesta, mutta Postin työkiistan osapuolia on turha lähteä ehkä tässä neuvomaan. Postin lakko tulee, ja jos siitä nyt jotain hyvää haluaa löytää, niin ainakin se selitys siitä, että linnanjuhlien kutsu jäi postiin, saattaa tänä vuonna kuulostaa hiukan aiempaa uskottavammalta. Keskusta juonitteli perinteisen ovelalla kepulaismanöverillä Outi Antilan Kelan johtoon, ja demarit jäivät nuolemaan näppejään, kun Hanna Tainion jo varmana pidetty nimitys menikin sivusuun. No, äkkiäpä unohtui se, että ei siitä nyt ole kuin muutama vuosi, kun Hanna Tainio erotettiin Tampereella sosiaalidemokraattien valtuustoryhmässä, kun hän äänesti ryhmäpäätöksen vastaisesti tunnelihankkeessa. Tunnelit ovat demareille vaikeita, mutta mikä olikaan koko tarinan opetus, Kela pettää aina. Mielipidemittauksia on tuossa takana eduskuntatalolla tiirailtu taas silmä kovana ja kuultu myös ne perinteiset lausunnot, kalluppoja tulee ja kalluppeja menee. Kallupit eivät äänestä, ja silti samaan aikaan poliitikot kiipeilevät pitkin ryhmähuoneiden seiniä, ainakin jos on huonosti mennyt. No, siihen on saanut jo tottua, että pääoppositiopuolue perussuomalaiset, siihen kieli jo hiukan taipuu, kun sitä saatiin harjoitella esimerkiksi 2011 kesäkuussa. Perussuomalaisten kannatus kävi jo tässä 23%, mutta onko koskaan nähty sitä, että hallituspuolueesta suurin kerää 14% kannatuksen? No, ei varmaan ole, ja sitä saakin tässä ihmetellä, taipuuko kieli. Päähallituspuolueen vihreät. Kokeillaanpa. Päähallituspuolueen vihreät. No, ehkä se siitä ajan kanssa. Ja lopuksi romantiikkaa. Vihreiden europarlamentaarikko Ville Niinistö ja keskustan puolustusministeri Antti Kaikkonen tulivat kaapista melkein peräkkäisinä päivinä ja kertoivat uusista romansseistaan. Onnittelun paikka. Mutta mihin ihmeeseen tässä vielä joudutaan, kun pikkujoulukausi on tuskin alkanut? Soitut sammuu.